Se on noin päivää teille kaikille. Mä olen siis kotoa, vaikka mun kanavan nimi onkin nytten... Mä en ite edes muista sitä, mikäs mun kanavan nimi onkaan. Ebinity. Joo. Eli vaikka mun kanavan nimi on Ebinity, niin mä olen siis kotoa ja... Mä ajattelin nyt tosiaan tehdä oman Let's Play-kanavan ja katsella mitä tästäkin tulee. Eiköhän tää ihan hyvin lähde rullailemaan ja niin poispäin. Mä oon siis tehnyt tonne Pelikollaisi-kanavalle aikaisemmin videoita. Siellä on pari mun kaveria kanssa ja ollaan tehty sinne co-pelejä ja sitten jokainen omia yksittäispelejä, mutta tuossa vähän aikaa sitten Deata päätti tehdä oman kanavan ja sitten sen jälkeen kun mäkin vähän kattelin sitä, niin mä ajattelin, että miksei mäkin vois kokeilla. Ja toivottavasti tästä tuli ihan jees ja toivottavasti sitten tykkäätte ja sillä vissiin. Onkohan mulla... Eiku joo, mä pystyn noin Minecraftin äänet säätämään. Eli miksi mä nyt pelaan tässä Minecraftia on se, että tää on tämmönen helppo peli, missä mä voin samalla löpistä jotain. Mä ajattelin kysyä teiltä kaikilta, että... Mitä peleitä haluaisitte mä pelaan? Mulla on tossa muutama... Miksi mä saan näitä? Aha. Hyvä lähteä täydellä repulla liikkeelle. Mutta siis mulla on tossa muutamia pelejä, totta kai valmiina ostettuna aika paljonkin, mutta ei nyt silleen sadoittain. Niin mä ajattelin, että ehdottakaa jotain pelejä, mistä haluaisitte nähdä niitä. Jos siellä on jotain hyviä pelejä, mitkä sattuisi kiinnostamaan mua eikä nyt maksa mitään maltaata, niin mä voisin vaikka piruuttani ostaa sen ja tehdä siitä Let's Playn. Minecraftista nyt ainakin tulee Let's Playtä, mutta täys Minecraft-kanava tästä ei ole tulossa. Sitten mä pistän tuohon descriptioniin, eli mikä toi kuvaustieto kohta pläjäys tuossa videoalla onkaan, niin mä pistän sinne vähän noita pelejä. Mä sanon nyt tässä muutaman, mitkä mulla tosta kaapista pilkistää, niin tuolla on ainakin Uncharted 3 on ja sitten kaiken maailman Battlefieldit ja kodit. Uusinta Black Ops 2 mä en oo ostanut. Ei oikein iskenyt muuhun enää tää kodien määräsarja, mutta ehkä mä joskus ostan sen. Ja ehdottakaa tosiaan, jos haluaisitte, niin miksi mä sitä vois ostaakin. Far Cry 3 mulle tulee kohta ja en mä oikein tästä nyt löydä mitään enempää. Ehdottakaa tosiaan te. Kyllä mä luultavasti jostakin aloitan tekemään, vaikka te ette nyt hirveästi ehotteliskaan, mutta kommentoikaa ihmeessä ja ehdottakaa. Teille katsojillehan mä näitä teen vaikka... Niin. No joo, mutta... alun perin mä ajattelin, että mä aloittaisin tossa jouluaattona. Ehkä jopa aattona ei, kun aattopäivänä. Silloin 24. päivä onko se nyt aattopäivä. Mä ajattelin alun perin, että mä aloittaisin tekemään silloin, kun mä saan uuden mikrofonin, mutta... Nyt mä sitten ajattelin, että tässä on tämmönen hieno päivä kuin 12.12. Eli siis tänään, kun mä tämän videon kuvaan ja luultavasti uploadaan tässä aika iltamyöhään. Niin mä ajattelin, että se voisi olla hienompi päivämäärä tämän kanavan tekemiseen, niin mä nyt tein sen tänään ja ajattelin tässä, että mitä jos mä rupeisin kuitenkin tekemään näitä Let's Playtä ennen kuin mä saan sen mikin. Se katsotaan sit tossa, tässä on joku reilu viikko. Saatan alkaa tekemään tai sitten alat tekemään, mutta kumminkin on nyt tehnyt tämän kanavan ja tää nyt oli tämmönen pieni infopläjäys tää video. Tällä ei sen parempaa tarkoitusta ole. Olikohan mulla muuta? Ei nyt ainakaan tähän hätään tuu mieleen. Miksei tästä tuu muuten ääntä? Eiks plänttäämisestä tuu ääntä? Ei, ja onks tää laava? Nyt rupes pelottamaan. No joo, mutta tosiaan... niin. Mulla ei nyt tässä enää vissiin... Ei mulla tässä enää mitään höpistävää ole. Mä taisin kertoa kaiken ja... Niin. Ruvetkaa ehdottelemaan tohon niitä pelejä ja jos tykkäätte, niin nyt se natsakaisin. Niin siis jos tosiaan tykkäätte, niin jakakaa ja totta kai tilatkaa ja niin poispäin tykätkää. Joo. No, tosiaan se oli varmaan vissiin tässä ja niin poispäin. Blö. Morjesta vaan teille kaikille.